katsojat, me jätämme TV-studion, hyppäämme yöhön, maailmaan. Seikkaileva reportaasi TV-ahdistuksen jäljillä alkaa. Kuulimme toisen osan neliosaisesta jännityskuunnelmasta Tuomenkukista syreenien aikaan, jonka on kirjoittanut Jean Bulinder, suomentanut Matti Hellström ja ohjannut Rauni Ranta. Nyt laulaa Caterina Valente, aluksi kaksi Gietzin ja Feltzin laulua, Fiesta Cubana ja Musik liegt in der Luft, ja lopuksi Wienerin ja Heinzlin laulun Wenn es Nacht wird in Paris. Ahdistaako sua mikään? No tällä hetkellä tai näinä illan tunteina on saattanut hieman ahdistaa ajatus tästä kameran ja tuon mikrofonin edessä istumisesta. Mitä sä haluaisit kaikkein eniten maailmassa? Itselleni. Esimerkiksi? Tai läheisillesi? Meille kaikille kyllä kai rakkautta, toistensa ymmärtämistä. On maanantai lokakuun 5. päivä. Kello on 12.08. Kysellään, että ahdistaako teitä mikään? Ahdistaa nykymaailma. Miksi? On niin paljon pahaa. Missä? Joka puolella. No joo, kaikenlainen väkivalta. Niin kuin esimerkiksi täällä Helsingissä. Pitää käydä syyttömiä ihmisten kimppuun niin kuin nuoret. Ihan ilman syytä. Jos on esimerkiksi punkkari, niin toiset käy kiinni, jos on tedejä. Niin kuin eri ryhmien välillä. Niin kuin tedit ja punkkarit tappelee keskenään ja hileet ja tuolla tavalla. Ihan ryhmien välistä eroa. Niin kuin. Kerro tähän väliin, mitä ne hileet on. No ne tykkää diskomusiikista. Mitäs ne tedit on? No niin kuin rockabillista tykkää. No miksi ne käy toistensa kimppuun? No en mä tiedä ihan syyttä. Se ahdistus on hyvin paljon riippuvainen juuri siitä, jos taloudellinen tilanne on hyvä, ettei ole huolta, niin ahdistuksetkin jotenkin niin kuin häviäisi. Maailman tilanne ja sitten yleensä ihmisen, mitä ihminen aikoo tehdä niin kuin itsellään. Mitä sä toivoisit, että hän tekisi? Mä tietysti toivoisin, että tästä koko elämästä löytyisi jotain järkeä. No, kyllä kai tämä päivänä yleisesti ottaen nämä kaikki maailman poliittiset tilanteetkin ahdistaa. Ja mä pitäisin silti tärkeimpänä tätä aika mielettömän kovaksi mennyttä kilpailua sinänsä. Onko se sitten elintasokilpailua vai mikä se on? Mistä johtuu se helvetimoinen paine, mikä meillä on ihmisillä? Onko meillä kiire helvettiin suoraan vai mitä tää on? Mitä sä itse arvelet? Helvettiin. Minkälaista sun mielestä olisi onnellinen elämä? Se olisi semmonen elämä, että pienintä auttaisi eikä suurinta. No puhumalla pärjää. Olen sitä mieltä, että se on ainut, millä pärjää. Kaikista asioista. No ei kaikista, mutta kyllä mä sanon, että 95% puhumalla pärjää. Ja tietysti se suhtautuminen, millä sä suhtaudut muihin ihmisiin ja ympäristöös ja ihan mihin tahansa. Ha ha ha.
mistä asioista sä oot iloinen tässä maailmassa? Iloinen? Joo. Kaikista. Taivaan linnuista. Kaikista noista. Oot sä mistään asioista vihanen tässä maassa? En ole. Olen. Mitä vihaa poliisia? Miksi? Poliisit on kato minun vihaa minun kato. Mä oon ottanut viinaa vähän liikaa joskus kato. Sä tiedät sen? Tiedän sen. No. Ota mä vähän kysyn sulta. No ahdistaako sua mikään? Ei minun ahdist mikään. Hengen ahdist tulee jo. No sanopas mitä onni on? Onni on sitä hei. Onni on mä sanon, saako mä sanon? Saako mä sanon? Onni on se kätketään. Onni on tätä. Se piilotellaan. Ota nyt kun mä kysyn hältä. Niin. Niin. Onko kaikki hiljaa? Onko sanon näillä sanoilla? Lakarsen hiljaa. Mä kysyn kohta sulta. Tätä no, sinäkin kuulee. Niin, mut kerro sä nyt. Niin. Onni on, onni on. Siinä missä elää mies. Suomen. Nyt mä kiitän teitä ja toivotan kaikkia hyvää, nimittäin meitä... Nää on yksilöjä. Nää kaikki on yksilöjä. No kerropa sä vielä, mistä sä oot onnellinen? Ai mitenkä? Että mistä olet onnellinen, jos mä kysyn näin? Eikö me kysyn tolta jo? Humalassa on onnellinen. No niin, hyvää iltaa, hyvät naiset ja herrat, aloitamme taas. Kaikki uudet tulee tälle puolelle. Vanhat tulee tänne toiselle puolelle. Ruvetaan teihin sitten. Sitä siis kysyn, että ahdistaako sua mikään? Ei. Ootko ihan onnellinen? Joo. Ahdistaako sua mikään? No joskus ahdistaa. Kiireinen elämänrytmiä. Ja aina ne kiire. Ja juokseminen rahan perässä. Onko tanssiminen rahan perässä? No, Suomessa on maailman halvin tanssinopetus, että se ei nyt niin vaikuta tähän asiaan. No kun monet ihmiset lehtikirjoitusten ja muiden perusteella antaa ymmärtää, että heitä jotkut asiat ahdistaa, mikä sun mielestä ihmisiä ahdistaa ja huolestuttaa? Verot ja asunnot ja tulevaisuus ja tällaista. Mikä tulevaisuudessa? Et miten, mihin tää on menossa? Parempaa vai huonompaa? Mikä on sun mielipide? En nyt sano tällä kertaa omaa mielipide. Ihmisen tekee onnelliseksi? No tämä olotila, kun mun esimerkiksi, kun mulla ei ole mitään vaatimuksia. Mä elän niin kuin päivän kerrassa. Mä en odota huomiselta päivältä mitään muuta kuin tämän päivän kerralla. Minä olen onnellinen tästä päivästä. Mitä sanot, mikä on elämän tarkoitus? Elämän tarkoitus? No, sinä tarkoitat, mulla on halu elää ainakin 100-vuotiaaksi. Ja mulla on kova elämänhalu, että mä haluaisin elää 100-vuotiaaksi. Elämän tarkoitus on, että se menisi yhteiskunnan lakien mukaan tietysti. Thank you.
Kerropas, ahdistaako sua mikään? Ei mua ahdista mikään. Onko se ihan onnellinen? No oon mä aika onnellinen. Aika? No, suht kohta onnellinen. Mä huomasin äsken, että sä puhut vähän Turun murretta. Miksi? Mä oon Turusta kotoisin. Mitä sä täällä teet? Mä asun täällä. Oletko sä viihtynyt? No oon. Aika hyvin. Sä oot aika onnellinen ja aika hyvin viihtynyt. Joo. Pakko on viihtyä. Mitä sä kaikkein eniten haluaisit maailmassa? Kaikkein eniten? Niin. Silloin mä haluaisin perhettä, omaa asuntoa, vaikka se olisi yksiö. Sitä mä haluan ehdottomasti. Vaikka olisi yksiö, mistä aloittaa tämän. Työmaa ja... No, mitä siihen liittyy? Ootko onnellinen? En mä kovin onnellinen ole. Miksi? En mä vaan tiedä. Herra ihme, nyt täytyy käydä oikein polville. Et ole onnellinen? En mä kovin onnellinen ole. No mikä sua huolestuttaa? En mä oikein tiedä. Pelkääks sä jotain? Eh. Kun mä pikkusen pimeitä pelkään. Onko se kauhean rohkea? Joo, mä oon aika rohkea. No, kyllä mulla niinku yksinäisyys joskus ahdistaa. Elämä niin kuin vähän niin kuin turhaa liukuu ohi, ettei kaukeen pääse mukaan. Päivi Ristinharju. Kiitos. Ja Kirsti Kangasniemi. Joo. Kiitos. Ja sitten oli Tarja Nyström. Niin, ahdistaako sua mikään? Tulevaisuus ahdistaa. Miksi? No, koska mulla on elämä vielä edessä ja kaikki on vähän epäselvää. Ahdistaako sua mikään? Mutta viime aikoina on aika paljon puhetta just tästä maailmantilanteesta ja näistä. Sota on tulossa vääjäämättömästi ja nuoriso ahdetaan täyteen kaikki informaatiot, jo, että ei enää kestä kauakaan, niin kuin pumps ollaan kaikki maan tasalla. Eli se on yksi, mitä voisi sanoa, mikä mua ahdistaa. Eli mua ahdistaa se, että nykyään nuoriso ei osaa katsoa eteensä ollenkaan. Hyvin monet teini-ikäiset hyppii tuo kadulla iltaisin ja juo keskikaljaa ja vetoo sitten siihen, että okei, koska kerran maailmanloppu on tulossa, mitä varten me nähtäisiin mitään vaivaa minkään asian eteen, että ollaan nyt tässä ja dokataan. Eli se ahdistaa mua, mihin tämä maailma on menossa siinä suhteessa, että seuraava sukupolvi ei näe mitään toivon valoa. Ahdistaako sua mikään? Ahdistaa. No? Sekin tätä, että kun ei tiedä, miksi tuli sisään. Koko ajan kävele. Että ei sieltä semmoista askelia. Otto vähän ja Otto. No niin. Vedä askelta. Enä minäkään tuonne pistänyt jalkoja, niin tuonne jonnekin. Kato, sä vaan kiinni sinne vaan toiselle. Mä sitä liikaa pitkään asetellut. No. Sattuko? No niin. Mitä sä haluaisit kaikkein eniten maailmassa? Jaa, mitä sitä nyt haluaisi? Minulla ei mitään suuria tavoitteita olekaan, koska ne, mitä minä haluan, niin minulla on ne mahdollisuus saavuttaa. Onko asioita maailmassa, joille sä oot vihaa? On. Rohkeniskohan sitä ihan sanoakin näin, että minä vihaan naisasiaa. Naisasian ajamista. Ehkä se johtuu siitä, että minulla on itselleni niin vahva ote elämään, että minä en kaipaa
toisen tukea, olisiko näin? Kyllä se taitaa olla niin. Nämä naisasian ajajat yleensä ne ovat aina parempi osaisia kuitenkin. Että siinä tulee usein mieleen, että he ajavat todella omaa asiaansa siinä. Heillä on jonkunlainen itsetehostuksen tai itsensä ilmaisemisen tarve tässä. Tämä on minun käsitykseni. Minä haluan tietenkään loukata näitä naisasianajajia, mutta minä olen monissa asioissa juuri sitä mieltä, että nainen pystyy ajamaan asiansa itse. Miesten seurassa ei koskaan pidä loistaa älyllään. Miksi loistaa älyllään? Koska me kuitenkin johdamme miehiä. Ja silloin me ei tarvitse myöskään naisasianajajia täällä. Muistakaa sitten, että sitten yksi tärkeä asia. Yksi tärkeä asia, että pitkä kaula on naisen kaunistus. Koittakaa sitten me nyt vielä hienosti nämä hartiat alas, se kaulat, että tulee kaunis esiin ja tämä myöskin on hyvästi. Polvet, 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 polvet. No niin, ja sitten kaunisti paikalle ja seuraava tänne työnaulle. Ensimmäinen lausunto, ole hyvä. Niin, no, tämä kappale nyt lähinnä kuvaa sellaista tuskaa jo vuosien varrelta tuota sotajasta lähtien. Ja kun se tehdään uudestaan näin, niin koen, että siinä on tällaista. Ota sitä mikrofonia jatkaa. No, mitäs tytöt sanovat sitten tästä kappaleesta? Se on ihan tyhmä. Sellainen jotenkin. En mä saa oikein sanoa. Niin. Musta se on sellainen ihan tyhmää, kun siinä huudetaan, vaan ettei saa sanoistakaan mitään selvää. Huudetaan vaan koko ajan musiikki soi taustalla. No, tytöt ei ollut sotaorpoina, tosin en minäkään, mutta hyvin lähellä kuitenkin. Ja tää on tosi reilu meininki ja ihanat sanat ja lähes täydellistä kamaa. Tää on kauhean. Mä katson, että on erittäin aiheellista jatkaa tällä samalla linjalla. Joo, kyllä se varmaan tuskaisesti on tehty toi. Kuulosti ainakin. Kuulostaa oikein hyvältä. Kerros, ahdistaako sua mikään? Joo. Mä oon ruvennut, niin, tietysti kaikki nämä maailmanpoliittiset tilanteet, mutta mä oon ruvennut tuijottaa ihan suomalaista ahdistusta. Mua ahdistaa Suomessa suvaitsemattomuus. Eli tällainen ilmiö, että ei tuijotetaan muiden ihmisten asioihin, muiden ihmisten ulkonaiseen olemukseen, pukeutumiseen ja unohdetaan niin kuin omat asiat. Yleensäkin suvaitsemattomuus ihmisissä. Mikäs teitä tytöt ahdistaa? Tai ahdistaako mikään? Ei mikään. Ihan tappis koulu. Ei mikään ahdista? Ei. Hei, miksi te ette ole koulussa? Niin. Siksi, että me päästiin sieltä veke. Saitte sitten luvan opettajalle? Joo. Ootte sitten ihan onnellisia nuoria? Vähän tiukkaa se kyllä teki, että saatiin luvan. Siis te olette ihan onnellisia ihmisiä? Joo. Ihanaa. Kohta teidän kimpuun takaisin. Ahdistaako sua mikään? No noin tytöt. ja niiden maailma, jonka mä koen aika valheelliseksi. Sitten tietysti just mä toin suvaitsemattomuus. Omakohtaisia kokemuksia. En mene parturiin. No mitäs valheellista noiden tyttöjen maailmassa sun mielestä on? Se on yhtä valheellista koko Amerikka. En mä,
En mä niinku... Ei mene läpi. Ei mene millään. Tosin en yritä tunkeakaan. Kerro sä, ahdistaako sua mikään? No, maailma yleensä. Minne päin se on menossa? Minne päin? Niin, minne päin. Sitä mä kysyn sulta. Niin, en mä tiedä. Mihin se tuntuu vaan hullulta. No, hyvään päin tietysti. Mutta ei maailma ikinä ollut hyvä. Mutta nyt on menossa hyvään päin. No, mä toivon sinä. Kerropas, minkälainen maailma sun mielestä on onnellinen? No, se on sellainen, missä on rauha ja kaikilla olisi niin kuin jotakin, mitä nyt ei tule ikinä olemaan. Esimerkiksi mitä? No, työtä ja hyvä olo yleensä. Tytöt, mitä te oikein teette täällä? Me oltiin tuossa äskeisessä levyraadissa. Miksi? En mä tiedä. Mistä te tiesitte tulla tänne? Mun serkku pyysi, mutta se on töissä. On missä töissä? Täällä. Entäs sinä? Mä oon ton kaveri. Siis missä on töissä? Ja mä tulin ton kanssa. No kerropas sä, mitä sä kaikkein eniten haluaisit maailmassa? Kai sitä, ettei sotaa olisi. Entäs sun kaveri? Mitä sä haluaisit kaikkein eniten maailmassa? Tehdä on. Tehdäänkö mitään? Kiitos. Mitä sä teet täällä? Siis, mitä haluaisin eniten maailmassa? Ei, kun mitä sä teet täällä? Teen täällä. Minut on kutsuttu, Suosikin toimitus on kutsunut minut levyraatiin tänne. Ja otin tietysti kutsun vastaan. Miksi sä luulet, että ne on kutsunut sut? Niin. Ehkä sen takia, että voitin kultaisen mikrofonin. Siis kultaisen mikrofonin? Niin. Et levyä? En. Kun kultaisen mikrofonin. Mistä? Iskemä laulukilpailuista. Mitä sä lauloit? Suolemmin. Voisitko laulaa nyt pätkän siitä? Voin. Tässä on mikrofoni. Jos hopeita. Niin se on kyllä tietysti tyylirikko. Tässä nyt on alkua. Suolemmin kuin järjetön mä oisin, sä kuulethan niin soisin, kuinka sydämeni lyö. Sua koskaan, jos omakseinen saisikaan, ois sielussani ainiaan, kuin sysi musta yö. Ja tytöt, pisteet tästä. Nolla. Nolla. Tähän tulee kyllä diskokomppi taakse, kun tää levytetään. Mikä se elämän tarkoitus on? Niin. Siis elämän tarkoitus. No ainakin omalta kohdalta mä koen sen näin, että mun elämäni tarkoitus, niin mä en kyllä vielä tiedä sitä, että mikä se tulee olemaan, mutta tällä hetkellä mä käsitän elämän tarkoituksella sen asian, että jokainen ihminen saisi tehdä sitä työtä ja niitä asioita, mistä ne nauttii, mistä ne pitää, mitä ne rakastaa. Mä en ole varma nyt, että onko tämä niin kuin ihan nyt just elämän tarkoitus, mutta mä koen ainakin, että tää sivu on helvetin tärkeästä tätä asiaa. Sillä lähinnä just ne asiat, mitkä sulle on tärkeitä, että sä saisit niitä tehdä elämässä aikana. Ja mun mielestä ensimmäinen lähtökohta elämän tarkoitukselle on se, että ne niinku suodaan. Kivat. Elää ja antaa elää. Ja jatkaa elämistä ja jatkaa elämää. Tietysti sitten edellyttää, että kaikki Reagan-bommit hävitetään, ei hävitetä, tuhotaan. Ei kun siis, ei Reagania. Reagankin saisi minusta kyllä elää. Mutta No, en mä tiedä. Elää niin kuin jokainen elää. Niin hyvin kuin mahdollista. Elämä eteenpäin, eikö se ole näin? Nyt tyyneys ja rauha. Sodan pätskettä on 1000 kertaa. Yeah.
Ei kun mun mielestä se no, pitää... Joka tapauksessa se ei ollut siis musta enää, siis tämmösen näänkään, niin se on siis tuota, niin se ei mätä. Se siinä, ei mätä hirveen pahasti, mutta siinä, mut siinä on siis vielä jotain, että siinä ei ole eli, siis... siinä on joku semmonen asia saatana. Se on edelleen niinku, vieläkin korostuu se, että se muka tapahtuisi, että tuo kertoo mulle semmosia asioita, jotka se tietää. Hmm. Mut kun siinä pitäisi olla joku ylimä, siis semmonen saatana kuvio, että me yhdessä niinku, nyt tässä ympärillä tapahtuu jotain. Se niinku liittyy tohon. Tuulikki itseänsä sinulle näyttää. Siis sinä olisi niinku... Jumala, hän sitten... on samanlainen kuin sinä. Töllö kuin sinäkin. Samanlainen töllö kuin sinä. Kalle, kerro, hyvä. Ahdistaako sua mikään? Ei tällä hetkellä, kun mä teen työtä. Tota, se, jos et sä häiritse, silloin voi ahdistaa. Se, että se lähtee tota, siitä, että siinä on tuokin pikkusen aikaa epäilee. Sä ajattelet, että niinku tulee se jänni. Siinä on ehkä just ne ilmatilat. Minkä takia ihminen joutuu kivettämään itsensä? Ehkä siinä on kysymys ahdistuksesta. Ja usein totuuden etsijöillä on ahdistuksia. Tässä Kullervon tapauksessa Kullervohan etsii loppuun asti totuutta, kunnes joutuu sen tilanteen eteen, että ainoa ratkaisu on miekan terä. Eli poistuminen tästä muualle. Johonkin, jossa ehkä on enemmän totuutta kuin tässä maailmassa. Ja se tietysti tuntuu hyvin pessimistiseltä, mutta me olemme yrittäneet tässä lähteä sille tielle, että me asetamme kysymyksen. Että emme pelkästään halua julistaa mitään pessimististä maailmankuvaa, mutta haluan myöskin todeta se, että tämä tilanne, missä me tällä hetkellä elämme, ei ole paras mahdollinen. Tässähän on sodan varjo koko ajan ympärillä. Tässä Kullervon teemassa. Ja nyt, kun mä esimerkiksi tässä televisiossa puhun, että mä pelkään sotaa, niin joku tietysti, joka haluaa sen niin kuulla tai nähdä, sanoo, että nyt se taas on puhumassa siitä sodasta ja pelottelemalla. En minä pelottele mitään, mutta mä luulen, että ne henkilöt, jotka ovat ehkä huonompia näyttelijöitä kuin minä, mutta sivistyneempiä näyttelijöitä kuin minä. Nuo valtiomiehet tuolla rapakon takana, joiden pokka pitää. Jos mä näkisin yhden inhimillisen ilmeen niiden esiintyessä televisioruudussa. Jos mä näkisin tai jos televisiokatselijat näkisivät, niin ne saattaisivat pelästyä. Koska niiden siis roolitulkinta on raudanluja. Se on haudan kaivajan tyylikäs tulkinta. Ja musta tuntuu silloin kovin ahdistavalta, kun ihmiset ei niin kuin jollain tavalla halua sitä huomata. Hyvät katsojat, kuulimme Kalle Holmbergin lausunnon ahdistuksesta. Kerro Kalle, minkälaisia ihanteita sulla on? Mitä asioita sä pidät arvossa? Äläkä anna lausuntoa, niin kuin äsken. Sä olet ikään kuin poliitikko, joka osaat katsoa vakuuttavasti kameraa, mutta ole nyt oma itsesi ja kerro, mitä ihanteita sulla on. Mulla on yleensä vaikea katsoa ihmisiä silmiin. Se johtuu epävarmuudesta, vaikka mä nyt sua katon silmiin, eikä tuo nyt ole kovin imponoiva toi mikrofoni katella siihen tai lattiaan tai muualle. Mutta ihanteita. Joku sisäinen rauha, jota itsessäni ei ole, mutta jota niin mielelläni kuulostelisi. Ja yritänkin joskus kuulostella. Joku semmonen asia, joka liittyy rakkauteen, suvaitsevaisuuteenkin, vaikka ei tää tietysti mun suusta kuulu kovin vakuuttavalta ehkä. Suvaitsevaisuus tarkoittaa siis sitä, että ottaa huomioon toisen ihmisen, mutta ei sillä tavalla, että on pakon edessä yhtä mieltä asioista. No, minkä neuvon sä antaisit meille muille ahdistuneille, miten päästä sieltä alhaalta ylös ja kääntää se tämmöiseksi hyödylliseksi asiaksi sen ahdistuksen? Nyt sataa ulkona vettä, huomenna voi aurinko paistaa. Niin helposti se käy? Ei se niin helposti käy, mutta valon säde on toive. Muistaakseni Hermann Hessen Arvosuudessa
Harry H. miettii tätä itsemurhaa ahdistuneena ja tulee siihen tilanteeseen, että oliko se nyt 2 vuotta vai mitä. Et kyllä mä sen verran kestän tätä maailmaa ja sit mä annan itselleni vapauden. Tosta noin. Mut 2 vuotta. Yhdellä on tämmönen keino, jollakin on joku toinen keino. Mutta valoisa taivas, joka voi olla siis valoisa taivas, voi olla luonto. Tai se voi olla sitten sisässä joku valoisa asia. Mä puhuin Yrjö Kallisesta, jonka esseekokoelma tässä ja nyt on musta tavattoman arvokas. Näitähän on paljon siis vastaavia. Et esimerkiksi hyvästä kirjallisuudesta, kun löytää sukulaissielusuutta. Toteaa niin kuin sen, että enhän minä ole niin ainutkertainen tapaus. Että onhan meitä muitakin. Ja sitten toisten kokemukset saattaa auttaa siis aina pahan kynnyksen yli. Mä luulisin, että siinä tämä on myöskin niiden ihanteiden kanssa, että kannattaa ehkä etsiä siis tietoisesti jotain tämmöistä. Joku löytää sitä taiteesta, kirjallisuudesta, joku luonnosta. Kerropas vielä, miten saa ilon irti elämästä? Otat itseäsi niskasta kiinni ja kuljetat itsesi ulos. Vaihdat paikkaa, vaihdat seuraa. Älä istu kapakassa liian pitkään samassa pöydässä ja saman seuran seassa. Tee joku vaihtoehto, tee jotain yllättävää. Sulje ovi perässäsi ja aukaise uusi ovi. Mene tuntemattomaan tilaan. Mene vaikka hämärään. Mene vaikka semmoiseen, mistä et tiedä mitään. Aseta kaikki kyseenalaiseksi. Ja tuolta kuuluu poraan ääni. Täällä on vaikea saada hiljaisuutta. Mutta mene vaikka melun keskelle ja etsi sieltä hiljaisuus. Oletko onnellinen? Joskus olen, joskus en. Nyt olen aika onnellinen. Hyvät katsojat, nyt teemme vielä testin. Katsotaan, mitä Kalle sanoo, minkä näköiseksi se menee, kun kysytään. Haluatko sanoa jotain tärkeää vielä? Sulla on nyt hyvä tilaisuus. Onko jotain, jota olet jättänyt sanomatta, jonka tahdot sanoa? Säilyttäkää rauhaa. Että siinä on kysymys, yksi kysymys on se, puhutaanko me ahdistuksesta, jota toisissa on ja toisissa ei ole, vai puhutaanko me siitä asiasta, että jotkut ilmaisevat ahdistustaan, toiset pitävät sen piilossa, eivätkä ilmaise. Minä näköjään yritän ilmaista ahdistusta. Ja silloin olennaista nyt ei ole se, onko se nimenomaan minun ahdistustani vai kaikkien meidän, mitkä olemme tässä ja muualla. Mutta olennaista on tietysti, että minulla on sitä kokemusta itselleni. Mutta sen ei tarvitse välttämättä olla minun yksityiskokemustani, jos se kerran välittyy. Ja mulle tehdä tällaisia kysymyksiä. Sä sanot sun kirjassasi, jonka nimi on Minä huuden, se on tämän näköinen kirja. Kirjailija on ton näköinen. Sä sanot täällä, että sulla on raivokas elämisen nälkä. Mitä sä sillä tarkoitat? Ehdottomasti. No mitä sä sillä tarkoitat? Minun elämän haluni on raivokasta. Se ei ole kesyä. Minä olen pikemminkin raivokas elämänhaluni ja raivokas itsentuhoaja. Kyllä kai tuo ilmaisuna on raivokasta ja minulla on tapana raivokkaasti rakastaa ja vihata elämää. Sä sanot täällä, että ahdistus ei jätä minua niin kauan kuin elän. Se väistyy joksikin aikaa, mutta on pian jälleen edessäni varmana kuin päivä ja yö. Onko niin, että sä olet nyt erinomaisen poikkeuksellinen yksilö, että sulla on hirveitä ahdistuksia ja sä oot hyvä opettaja? Jätetään, ettei mennä enää hyvän opettajan määrittelemään tai sen määrittelemisen mahdottomuuteen mennä, niin jos mä saan vaan tähän ensimmäiseen. Mulla on se käsitys, että mä en ole poikkeuksellisen ahdistunut ihminen. Enkä ole siinä suhteessa millään tavoin ennätyksellinen.
mutta se varmaan siinä voin olla jonkin verran poikkeuksetta. Minä siitä sen niin kuin otan todetakseni, että kyllä sitä minulla on, mutta kyllä sitä näyttää olevan muillakin. Kun mä olen ihmisten kanssa, niin sitten aikani kestää ja sitten mulle tulee mielihalu yksinäistä. Kun mä olen yksin, niin 3 vuorokautta enempää mä en tarvitse, vaikka mulla olisi tärkeä ja kiinnostava työ, jota täytyy tehdä yksin, kun mun täytyy hiihdellä jo kylille ihmisiä tapaamaan. Eli tällainen. Minusta elämässä on sen tyyppinen sen rytmiikka. Ja minä edustan elämää toistaiseksi ja minussa on sen tyyppinen rytmiikka. No mistä ahdistus lähtee sen? Minulla se on ainakin yksipuolisiin on syyllisyys. Ja syystä? Syystä kyllä, joo. No, sano nyt tarkemmin, mistä sinä tunnet syyllisyyttä? Minä tunnen syyllisyyttä esimerkiksi siitä, että minä kuulun neutronipommin keksijöiden lajiin. Ja sitten, että minussa itsessäni on puolia, joita minä pelkään ja havaitsen levittäväni tavalla tai toisella ympäristöön, perheeseen ja sukuun, joka taas heijastaa minun ja niin edelleen. Ihmissukun kokonaan ja sitten muut yksityisemmät asiat sen lisäksi. Mulla on siitä olevan näyttöä. Minkälaisia? No, minulla on lähiomaisia, jotka on lähimenneisyydessä niin ajautuneet itse tuhoon. Ja minä tunnen niistä syyllisyyttä. Et sä katsot olevan siinä mielessä kuitenkin vaikuttajahenkilö? Ehdottomasti. Jos esimerkiksi samassa perheessä ollaan, niin kyllä me ollaan vaikuttajia toisiimme. Ja esimerkiksi isä vaikuttaa lapseensa. Tämähän on vääjäämätöntä. Kukaan ei voi kieltää, ettei isä olisi siittämisestä alkaen vaikuttanut. Tämä on yksi syyllisyyden muoto minussa. No, sä oot kuitenkin hyvin pitkälle päässyt tuo itse tuohon viettis kanssa, koska sä tuolla jonkun verran päälle 50. Täsmälleen, joo. Tappelet edelleen. Et sä vaan viihty sen kanssa. No, jos minä sen kanssa viihdyn, eli sen vielä mä lisään siihen sen ilmaisemisen kanssa, ja sitten jos mun läheisyydessäni on ihmisiä, jotka eivät pysty sitä ilmaisemaan muuten kuin tuhoamalla itsensä, niin tämähän tekee minusta murhaajan. Ja siksi tämä Kullervo oli mulle hyvin läheinen, minkä melko pitkät pätkät tuosta tänään nähtiin siitä harjoituksesta. Tämä on mulle hyvin läheinen aihe. Eli siinähän on isä-poikasuhde ja siinä on itsetuhoinen poika, joka nyt sitten sitä ennen on murhaaja. Minun poikani oli kaikkea muuta kuin murhaaja, koska hänellä ei ole ollut tätä aggressiivisuutta kuin mitä minulla on. Eli hän keskitti sen sisäänpäin, jos niin sanotaan. Hän oli kokonaan erilainen kuin tämä Aleksis Kiven Kullervo tai Jävlonberin Kullervo. Kun sä puhuit tuota pojastas oli, niin hän ei enää ole. Niin, hän ei enää ole missään. Mm. Ei missään. Tässä sun kirjassa sen vielä on. Siinä on. Tämä on äskettäin tapahtunut. Äskettäin keväällä, joo. Tässä on vain tämä sateinen kesävälissä. Mm. Ja mullahan on se mursin tässä murhaajan tunnossa niin se asia, että minä pelkään olleeni pojan silmissä liian voimakas. Ja siinä tämä Kullervo. Ja minä Kalerva, jos käytetään Kiven sanoja, niin minun syyllisyyteni on johtunut mun tietämättäni ja arvaamattani siitä, että minussa on jotain hallitsevaa. Meillä oli puhetta tästä pojan kanssa. Hän sanoi, että sinä olet niin hallitseva. Olet sinä missä huoneessa tahansa, niin sinä et halua olla muita huonompi, vaan pikemminkin parempi. Tämä oli mulle hämmästyttävä tyrmäys aluksi, kunnes minä käsitin, että hän saattoi olla oikeassa ja mä
Ensin torjuin tämän, että miten anarkisti voi olla hallitseva. Minä olen hallitseva, koska minä en halua hallita ketään. Mutta kai minussa sitten semmoisia varjostavia ominaisuuksia on ollut. Ja tästähän minä tunnen syyllisyyden. Jostain syystä sä kuljet vapaalla jalalla kuitenkin. Niin, sä olet äidinkielen opettaja. Suuressa lukiossa, tosin virkavapaalla nyt, mutta sä oot virkavapaalla kai sen takia, että sä tietysti kirjoitat taas kirjaa. Niin. Yritän kirjoittaa, kyllä. Mutta sä olet virassa oleva äidinkielen opettaja. Olen kyllä. Kaikista pitäen arvossa pidetty opettaja. Mm-hmm. Ja täällä vain kuljet, nytkin istut Helsingin keskustassa hienossa hotellissa. Aivan oikein. Joten se johtuu luonnollisesti siitä, että tämän tyyppisiä asioita, mitä vanhemmat tietämättään aiheuttavat lapsilleen hyvästä tahdosta huolimatta yhtenä tekijänä, minä painotan yhtä, niin eihän niitä rikoslaki tunne. Kyllähän minä tunnon vaivoissani olen soittanut paikalliselle nimismiehelle, tosin tutulle kaverille, että saako itsestään tehdä rikosilmoituksen. Kyllä, eihän laki sitä kiellä millään tavalla, kuka sen tekee. Joten minä ilmoittan, että minä olen poikani murhaaja. Hän oli sekunnin pari hiljaa ja sanoi, että älä kuule, nyt lähde tälle linjalle, jolloin minä voihkasin tuskissani, että kun on niin paha olla, niin täytyy tämä sanoa. Joten ei minun rikosilmoitustani oteta vastaan. Siinä ei vankila riittäisi. Kuinka kauan Miinasta sä aiot elää tapella elämisen puolesta? No nyt Kollervolle kävi nuorena näin, tämän tyypillisen tragedian kaavan mukaan. Yksi mahdollisuus olisi tietysti, että minusta tulisi kirjaimellinen murhamies ja sen tragedian kaava täyttyisi. Toinen mahdollisuus olisi se, että mun ahdistukseni kasvaisi niin sietämättömäksi, että minä lopettaisin itseni huomenna tässä hotellihuoneessa. Mutta nyt mulla on sen verran työsuunnitelmaa, että mulla on tekeillä käsikirjoitus, josta toivottavasti tulee valmis työnimenä selkäseinää vasten. Ja sitten mulla on sen jälkeen, jos tämän saa valmiiksi, niin toinen teos, eli seuraava kirja. Mulla on sillekin jo työnimi, josta voi luopua ennen kuin sen ottaa työnimeksi. Ja sen nimi on Täältä mennään elämä. Eli jos sille ei anneta sitä nimeä, niin sitten sen jälkeen voi tulla vielä mulla uutta työsuunnitelmaa. Eli tuossa Holmberg näytti viittaavan siihen, että hänellä on työsuunnitelmia ja mulla on myös. Siis sinulla on tulevaisuus edessä. Niin, mulla on tulevaisuus. Valoisa tulevaisuus. Ei valoisa. Minä olen sitä mieltä, että se ei ole valoisa, mutta jos pystyy työskentelemään ja saa siitä tyydytystä ja jos käsittää tämän alan työskentelijä, niin kuin Holmberg ja minä, niin olisiko se nyt ilmaisutyöntekijä, jos saa ilmaistuksi, millainen itse on ja millainen ihminen on ja mitä kaikkea täällä maailmassa tapahtuu, niin silloin, mikä se oli se kysymys? Mä puhuin liian pitkään. En minä muista, mutta nyt mulla on uusi kysymys ja se on se, että jos sinä tunnet syyllisyyttä siitä, että tunnet olevasi poikasi murhaaja. No, on kai muitakin syitä kuin sinä. Ehdottomasti. No, kerro niistä jotain, jotta emme anna väärää todistusta sinusta. No, aivan oikein. Nyt yksi seikka, mä saatan kertoa, mutta yksi seikka on se, että minähän en tunne syyllisyyttä taas niistä. Ja minulla on ilmeisesti halu ilmaista syyllisyyttä. Mutta sanotaan nyt yksi olennainen seikka on, että tämä on hirvittävä kilpailuyhteiskunta ja ihmiset, miten tässä Kollervon käsikirjoituksessa, tässä
Halmerin näytelmän, näytelmäversiossa. Ja Aleksis Kiven. Aleksis Kiven, niin. Niin siitä, että jos on... Täällä täytyy olla nyrkit, rautaa ja sydänkiveä, suunnilleen näin. Ja kaikilla ei ole. Täällä on hyväntahtoisempia ihmisiä kuin minä ja monet muut, ja joilla, jotka eivät ole innostuneet siitä, mitä tämän tyyppinen yhteiskunta vaatii. Ja silloin, kun mä puhun tämän tyyppisistä, niin mä voin puhua vain tämän tyyppisistä, koska muun tyyppisissä en ole asunut. Teuvo Saavalainen lähetti meille kirjeen tuon äsken tehdyn haastattelun jälkeen. Hän sanoo tuossa kirjeessä muun muassa näin. Tämä on raaka maa julmassa maailmassa. Täällä poljetaan lempeät, lyödään hyvät sydämet. Mikä susta tulee isona? Poliisi. Miksi? Saa komentaa ja käskeä. Miksi haluat komentaa ja käskeä? Se on pakko, kun ihmiset ei usko. Mitä? Sitä järjestetään, mikä on annettava.